ruma-ankan poikanen, eli kontekstissaan kauneuskäsityksen vastainen, kotieläimeksi jalostetun sinisorsan jälkeläinen, osa 1. Tarkemmin määrittelemättömänä ajankohtana oli eräässä puutarhassa kotieläimeksi jalostetun sinisorsan eli ankan naaraspuolinen yksilö, joka kannatteli painoa nilkkojensa ja varpaidensa varassa ulkopuolellaan kehittyvien hedelmöityttien munasolujensa päällä. Se oli pitänyt munasolujensa lämpötilan tasaisesti 37-38 celsiusasteen tuntumassa subjektiivisen kokemuksensa mukaan niin pitkän ajanjakson ajan, että se huomasi kehonsa olevan tilassa, jossa energia ja elinvoimat olivat vähentyneet. Noin 4 viikkoa lämmittämisen aloittamisesta naarasankka vihdoin havaitsi, että poikaset alkoivat pyrkiä munista ulos rikkomalla kuorta särösäröltä ylänokan harjan pienellä sarveispiikillään. Ankkaemo kuuli myös poikastensa alkavan hetimmiten kuoriutumisensa jälkeen säädellä lihaksistollaan alemman kurkunpäänsä rumpumaisen laajennuksen kalvojen kireyttä, jonka lopputuotos meidän korvaamme saattaisi kuulostaa joiltain sen kaltaisilta onomatopoettisilta sanoilta kuin piip, piip, piip. Ankkaemo kuitenkin totesi suurikokoisimman munan kuoren olevan edelleen ehjä. Linnut paikoitellen kykenevät vaativaankin päättelyyn, ja niinpä kyseinen naarasankka muodosti aivoissaan ajatuksen siitä, että munan lämpötilan pitämistä 38 asteen tuntumassa olisi toistaiseksi jatkettava.